Tämä Espoon robottikokeilu sai alkunsa siitä, että meillä oli kotihoidon kehittämishankkeessa, jossa kehitetään kotihoidon laatua ja tuottavuutta, niin huomattu, että meillä aika paljon työaikaa menee muuhun kuin arvon tuottamiseen asiakkaalle. Ja sitten samanaikaisesti toimialalla oli asetettu tahtotila, että lähdetään kokeilemaan tällaista ohjelmistorobottia. Me haluamme olla ennakkoluulottomia ja kokeilla erilaisia ratkaisuja, ja siinä mielessä tämä istuu siihen hyvin, ja oli aivan erinomaista, että tämä on myös sitten niin kuin nyt laajemminkin tunnustettu ja todettu hyväksi, eli saimme tosiaan tämän laatukeskuksen potentiaalinen innovaatiopalkinnon, ja meidät palkittiin sitten myös tässä Euroopan kilpailussa. Se on tosi hieno ja arvokas asia. Ropsu-robotti tekee meillä vuokratyövoiman tilauksen täällä Espoon keskuksen kotihoidossa, ja sen jälkeen se menee ja kiinnittää työvuoron Hilkkaan, toiminnanohjausjärjestelmään, ja kun vuokratyöntekijä löytyy, niin Ropsu menee ja kiinnittää sen sitten tämän henkilön nimen sinne toiminnanohjausjärjestelmään. Ropsu-robotti on Digital Workforcen pilvipalveluna toimitettu ohjelmistorobotti Espoon kaupungilla kotihoidossa vanhustenpalveluyksikössä, ja pilottiaikana 2 kuukaudessa Ropsu on 500 tilausta suurin piirtein jo henkilötilausta tehnytkin ja luonut näille kaikille henkilöille työvuorot. Puolet suurin piirtein se on voinut loppuun asti käsitellä, ja loput puolet on sellaisia, että syystä tai toisesta ei ole kukaan ottanut tätä Ropsun tilaamaa vuoroa, ja se lähettää se esimiehelleen sitten käsiteltäväksi loppuun. Ropsu pystyisi nykyisen työmääräisen lisäksi aika paljonkin tekee lisäduunia, että tällä hetkellä selkeitä kehityskohteita on uusien vuorojen lisääminen, sen valikoima, millaisia se tilaa henkilöitä, sen lisäksi uudet yksiköt, uudet alueet oikeastaan vanhuspalveluiden ja kotihoidon lisäksi, että ihan sairaalat ja sillä lailla. No, se on ollut tässä myös todella mukavaa ja mielenkiintoista huomata, kuinka tästä ohjelmistorobotiikasta ja Ropsusta nimenomaan on oltu kiinnostuneita koko meidän organisaatiotasolla. Et ihan sieltä ylimmästä johtajasta tänne työtä tekevään rukkaan, niin kaikki on ollut innostuneita, ja se innostaa itsekin niin kuin jatkamaan tätä työtä ja kehittämään eteenpäin. Sitten tämä tuo myös semmoista omanlaista uutta ajattelua siihen omaan työhön. Sitä lähtee pohtimaan, että mitä sitä voisi muuta kenties täällä automatisoida. Et ehkä sosiaali- ja terveystoimella tämmöistä robotiikkaa ei koeta niinkään uhkana, vaan se on tervetullut apulainen.